tultiin Poriin Sampo Ruusenlevyn tehtaalle. Terve Jussi, mitä Sampon miehille kuuluu? Sampon miehille kuuluu oikein hyvää, että meillä on vuosi lähtenyt erinomaisesti liikkeelle. Tilaukseotto on vaan kehittynyt entisestä eteenpäin. Molemmilla liikkuu puimuri ja mettäkone puolelle. Lähitulevaisuus näyttää oikein hyvältä. Eli tuotannossa on ihan täys hönkä päällä tällä hetkellä? Tuotannossa on täys hönkä päällä, varmaan vähän samat haasteet kuin muillakin, että verkostosta komponenttipula ja yleinen kustannusnousutaso, mikä vaivaa, mutta muuten ne oikein hyvin. Eli joka päivä lähtee rivis puimureita ja metsäkoneita maailmaan? Kyllä, tällä hetkellä henkilöstö ollaan lisätty aika merkittävästi. Meillä on lähes 40 henkeä tullut tässä puolentoista kuukauden aikana lisää aikaisempaan nähden, että tilausmäärät on kasvanut ja sitä kautta tuotantovauhtia on nostettu ja ollaan niin päästy eteenpäin. Tuo kuulostaa niin hyvälle, että me lähdetään tuon Ahdin kanssa kattoon tuonne vähän metsäkonelinja tuotantoa, niin käydään kattoa, miltä siellä näyttää. Joo, kiitos. No nyt päästiin tänne Sampon metsäkoneiden tuotantoon ja täällä on tuotantopäällikkö Antti. Kuinka teillä hommat rullaa? Hommat rullaa tällä hetkellä kiireisesti. Tilauskanta on erittäin vahva ja tuotantovauhdit ja määrät suuremmat kuin koskaan. No se oli positiivinen yllätys, monta kertaa täällä tuotannossa käynyt, mutta kyllä oli paljon koneita heitellä työn alla nyt. Joo, tällä hetkellä linja on viritetty siihen malliin, että saadaan 9 konetta samaaikaisesti koottua. Ja tavoite on tuossa kevään aikana laajentaa vielä sillä, että päästäisiin 11 koneeseen kerrallaan. Ja te olette onnistunut loihtia komponenttiakin niin, että homma pelaa? No haasteitahan siinä on ollut, mutta toistaiseksi työt on saatu pidetty hyvin käynnissä. Mikä se on tällä hetkellä suhde, niin kuka tulee ajokoneet, harvesterit? Niin? No harvesterihan on nyt tietenkin ehkä 2/3 voisi sanoa olevan harvestereita. Joo, mutta ajokoneitakin tuossa näkyy olevan työn alla. Joo, sanottaisiko, että suunnilleen 40% ajokoneet, 60% harvesterit. Joo, eli tällä hetkellä näyttää tuotanto ihan hyvälle ja koneita lähtee. Joo. Ja Sampo tuotannon lisäksi tietenkin myös koko ajan kehittää vahvasti metsäkoneita. Terve Jari. No terve. Mikäs on ollut tuotekehitystiimillä teillä sellaisia viimeaikaisia ponnisteluja? No joo, nyt kun on saatu tää laajempi tuotemallisto markkinoille, niin sen jälkeen on sitten päivitetty vielä tehokkaammat Euro 5 dieselmoottorit näihin koneisiin. Ja on sitten tarkoitus keskittyä uusiin ominaisuuksiin ja ergonomian parannuksiin. Nosturiympäristö yhtenä pääkohteena. Eli nyt kun mallisto on laajentunut ja tikis ja siellä on ympäristöystävällistä moottoria, niin entisestään nostetaan sitä kuljettajan työskentelyä ja tehokkuutta. Joo, se on varmaan aihealue, johon kaikki parantaa. Kuljettajan mukavuus on ehkä tehon kanssa niin kuin tärkeimpiä asioita. Eli Sampo on tulevaisuudessa entistäkin mukavampi työpaikka. Se on selvä tavoite. Ja nyt kun tosiaan Sampot on saatu tuotekehityksessä hiottua iskuun ja tuotanto rullaa vauhdilla, niin viimeinen silaus eli myynti. Kuinka Ahti kauppa käy? No kyllähän kauppa on kokonaisuudessaan käynyt todella hyvin, että ennätysmäärissä ollaan. Kotimaa ja varsinkin vienti on vetänyt kovasti. Mitkä siellä on ollut sellaisia viennin vauhtimaita viime aikoina? No tietysti Eurooppa, Kanada. Euroopassa on sitten tietysti jo useitakin maita, muutamia uusiakin. Lämpöisemmästä tuonne kylmempään Itä-Eurooppaan. Kuinka sitten kotimaan kauppa, niin mitä siellä on tapahtunut ja mitkä siellä on sellaisia hittejä? No joo, kotimaan kauppa on semmoista tasasta meidän osalta ollut, että tietysti vienti on niin kuin ehdottomasti se meidän valtatuotannin suuntaus, mutta totta kai kotimaata pitää unohtaa ja kyllä täällä meidän hittituotteet on 4-6 harvesteri, mikä nyt on tietysti ykköskone täällä ensi harvennuksilla ja sitten tietysti 2/8, 4/8, että ne on ne meidän syömähampaat tällä hetkellä, unohtamatta tietysti sitten näitä uusia malleja myöhemmin tänä vuonna. Ja kyllä niitä Sampoja koko ajan tuonne asiakkaille menee, niin onko kukaan laskenut montako Sampon mettäkonetta on Suomessa noin töissä? Jaha, kyllä se varmasti jostakin statistiikasta löytyisi satojahan niitä on, en yksittäistä määrää osassa. Ja tässä on kohta lähes taas yksi lisää. No tässä on yksi kone lähdössä taas lisää. Eli sinne tilastonikkareille yksi viiva taas vihko. Joo, kyllähän tiesit yksi sinne, että onko sitten tukkimiehen kirjaimilla vai mikäli on, mutta iso määrähän niitä Sampoja on historian aikana valmistettu. Ja niinhän se on, että jokainen yksittäinen konemyynti lasketaan. Näin se on joo. Tietysti ei mene näissä kotimaan tilastoissa tietysti päästä kärkipaikoille vielä pitkään aikaa, ei varmaan koskaan, mutta oma osuutemme tullaan jatkossakin Suomen markkinasta ehdottomasti ottamaan ja vakavissamme täällä ollaan myöskin jatkossa.
Ja onhan se mahtavaa, että meillä on Porissa täällä kumminkin Suomessa tällainen puimuri- ja metsäkonetehdas, niin se on hyvä juttu. No se on erinomainen juttu tietysti Satakunnalle, se on vahva työllistäjä täällä ja tietysti omalta osaltaan tämmöistä lähituotetta täällä tuotetaan ja vientiä kun on paljon, niin tietysti sillä saadaan vähän myöskin näitä euroja tuonne kansantalouteen. Ei mitään, kiitos haastattelusta ja sulla on vielä tänään aikaa lähteä maakuntaa kopata yhden koneketjun kauppaan. No joo, katsotaan nyt, ehkä jää huomiselle. Hyvä, kiitos Ahti. Kiitos.